Hyvää iltaa kaikille ja kiva, että olet tullut paikalle kuuntelemaan. Aloitellaan tällaista huoltajailtaa, joka on suunnattu kontiolahtelaisille huoltajille, sellaisille, joilla on 4-9-luokkalaisia lapsia tai sitten lukiolaisia. Tätä iltaa on rakennettu yhteistyössä kunnan toimijoiden kanssa, Pohjois-Karjalan hyvinvointialueen eli Siun Soten kanssa ja Pohjois-Karjalan syöpäyhdistyksen kanssa. Ja lisäksi me on saatu tänne mukaan puhujaksi Riikosen Jarkko, jota usein aikaisemmin nähtiin Kontiolahdenkin kouluilla, mutta nyt uuden toimenkuvan myötä vähän harvemmin, mutta kiva, että olet mukana nyt tässä. Me tallennetaan tämä huoltajailta sillä ajatuksella, että se on sitten 2 viikon ajan katsottavissa myös tallenteena ja laitetaan se tuonne kunnan YouTube-kanavalle näkyviin. Ja tänä iltana meitä on täällä mukana tuolta Siun Sotesta Elli-Noora Ojala ja Pohjois-Karjalan syöpäyhdistyksestä Marjo Turunen. Riikosen Jarkon tuossa jo mainitsinkin ja me on Pulkinauli ja olen rehtorina Lehmon koululla. Tämä vape- ja nikotiinipussit huoltajailta on oikeastaan perua siitä, että ilmiö ei jotenkin tunnu hellittävän kontiolahtelaisten nuorten kesken. Ajattelisin, että ehkä syksy 2023 oli sellainen, kun vapet niin kun tuli jotenkin laajemmin nuorten käyttöön ja sitten viime lukuvuonna kevätlukukausi oli jotenkin sellainen Lehmon koulussa, että paljon saatiin tämän asian kanssa tehdä töitä ja myös tämä syksy on ollut semmoinen ja ehkä tuntuu siltä, että tämä on siirtynyt vähän niin kuin nuorempien oppilaiden mielenkiinnon kohteeksi. Tämä noin tunti on rakennettu niin, että kuullaan tässä ensin muutama alustuspuheenvuoro ja mie seurailen tuota keskustelua ja sitten kun on nämä alustuspuheenvuorot kuultu, niin sitten käydään läpi noita keskustelun kysymyksiä, jos sinne sellaisia on tullut. Ja oikeastaan näillä ohjeilla, että kuunnellaan ensin ja samalla voi jo laittaa kysymyksiä tulemaan ja sitten kuullaan vastauksia kysymyksiin, niin aloitellaan meidän ensimmäisellä puheenvuorolla, eli Elli-Noora, taidat avata kameran ja ruveta kertomaan sinun asiasi. Joo, kiitos paljon. Tuolta vielä kysyn, että näkyyhän sinne. Kyllä näkyy. Noniin, hyvä. Mukavaa iltaa kaikille teille ja tervetuloa minunkin puolesta tähän tilaisuuteen. Olen tosissaan Elli-Noora Ojala ja Pohjois-Karjalan hyvinvointialue Siun Sotella työskentelen ennaltaehkäisevän päihdetyön asiantuntijana ja ehkäisevän päihdetyön parissa siis. Ja otan tähän alkuun vähän nyt alustusta aiheeseen, että mitä ylipäänsä näillä tupakka- ja nikotiinituotteilla tarkoitetaan, mitä tarkoitetaan niillä uusilla nikotiinituotteilla ja mitä laki näistä sanoo sekä miltä näyttää tilastojen valossa sitten tämä näiden tuotteiden käyttö Kontiolahdella. Ihan alkuun tästä termistöstä, eli tupakka- ja nikotiinituotteet on koko ajan alati kasvava, laajeneva tämmöinen tuoteryhmä. Ei ole enää pelkästään se tupakka, mistä ehkä aikanaan on lähdetty liikkeelle. Ja tupakkatuotteeksi lasketaan siis sellaiset tuotteet, jotka on tehty kokonaan tai osittain tupakasta, eli siellä on sitä tupakkakasvia sitten näissä tuotteissa. Ne voi olla poltettavia tuotteita, kuten esimerkiksi perinteiset savukkeet, kääretupakka tai sikari, tai sitten ne voi olla savuttomia, kuten esimerkiksi nuuska, jota sitten käytetään tuolla suun limakalvoilla. Ja sitten myöhemmin on tämmöinen sähkösavuke tullut tähän tupakkatuotteiden piiriin, ja sähkösavuke on tuote, jonka avulla voidaan sitten hengittää nikotiinipitoista höyryä tämmöisen suukappaleen avulla.
ja tuossa yhdenlainen sähkösavuke onkin tuossa keskimmäisessä kuvassa. Ja nyt sitten tämmöisistä niin sanotusta uusista nikotiinituotteista on ehkä viime vuosina paljon puhuttu. Ja näillä sitten tarkoitetaan näitä nikotiinipusseja, jotka on käyttötarkoitukseltaan hyvin nuuskan tapaisia. Samanlaisissa purkeissa niitä myydään, tuommoisia valkoisia pussukoita. Ja sitten vape, joka tosissaan tuossa ehkä viimeisen reilun vuoden aikana tai parin vuoden aikana on tähän rantautunut meille Suomeen enemmän ilmiönä, ja vapella sit voidaan tarkoittaa tämmöistä kertakäyttöistä sähkösavuketta, joka voi sisältää nikotiinia tai olla myöskin täysin nikotiiniton. Ja sitten vielä otin tähän loppuun, eli nämä nikotiinikorvaushoitovalmisteet ovat sitten perinteisesti ollut tai ovatkin näitä lääkkeitä, joiden tarkoituksena on korvata tupakkatuotteista saatavaa nikotiinia ja lieventää sitten tupakoinnin lopettamisen yhteydessä esiintyviä vierotusoireita, ja nämä on sitten tuolla lääkelainsäädännön alaisuudessa olevia tuotteita, jotka on selkeästi miedompia kuin vaikkapa nuo nikotiinipussit. Mutta nekin on hyvin samannäköisiä, eli hyvin monenlaisia tuotteita tässä on joita käydään läpi, erityisesti noita uusia nikotiinituotteita. No, tupakkalainsäädäntöhän meillä säätelee sitten näihin liittyviä asioita, ja tämänhetkinen voimassa oleva tupakkalaki sanoo tupakkatuotteiden, sähkösavukkeiden ja nikotiininesteiden osalta seuraavaa, eli alle 18-vuotias ei saa pitää hallussaan näitä. Myyminen ja muu luovuttaminen sekä välittäminen on kielletty alle 18-vuotiaalle. Täysi-ikäisille näitä saadaan myydä, ja niitä myyvät laillistetut jälleenmyyntipisteet. Näiden tuotteiden mainonta on kielletty ja kaikenlaiset makuaineet on näissä kielletty. Ainoastaan maustamaton tai tupakan makuinen maku on sitten esimerkiksi tuolla nikotiininesteessä sallittu. Ja nyt sitten kun näitä uusia tuotteita tupakkateollisuus kehittelee ja meidän tupakkalaki ei ihan näiden perässä ole pysynyt, niin tällä hetkellä se tilanne on se, että tämmöinen kertakäyttöinen nikotiinittomalla nesteellä täytetty laite ei täytä tupakkalain määritelmää sähkösavukkeesta, ja näin ollen sitä ei sitten samalla lainsäädännöllä pystytä niin kuin säätelemään. Ja nikotiinipussit on poistuneet sieltä, tai nämä vierotusvalmisteet sieltä lääkelainsäädännön alaisuudesta, ja tällä hetkellä niitä jossain määrin säädellään tupakkalain alla, mutta siinäkin on ollut puutteita, ja näiden takia tupakkalakiin on nyt sitten ehdotettu muutoksia, ja niihin on valmis mietintö jo olemassa, ja on tulossa voimaan tässä varmaan ihan lähiaikoina tämä uudistettu laki, joissa sitten tulee parempi sääntely niille nikotiinipusseille ja nikotiinittomille sähkösavukkeille. Ja tupakkalain tavoitteenahan on tupakkatuotteiden ja nikotiinipitoisten tuotteiden loppuminen, ja tällä lailla siis suojellaan näiden haitallisten tuotteiden saantia alaikäisille. Ja siksi myöskin kouluissa, oppilaitoksissa velvoitetaan tiettyjä asioita, ja siellä puututaan tähän näiden tuotteiden käyttöön. Eli kaikki tupakka- ja nikotiinituotteiden käyttö kouluissa on kielletty, ja sillä on tarkoitus suojella näitä alaikäisiä sitten näiltä haitoilta. Ja oppilaitoksissa ei saa siis käyttää mitään tupakkatuotetta, ja jatkossa sitten tämä koskee myös nikotiinipusseja ja vapeja. Ja käyttökielto koskee niin oppilaita, henkilökuntaa kuin vierailijoita ja oppilaitoksen sisätiloja ja ulkoalueita. Ja myöskin tämä kielto on voimassa oppilaitoksen toiminta-aikojen ulkopuolella, kuten iltaisin ja viikonloppuisin ja loma-aikoina. Niin tämä on ihan hyvä muistaa meidän kaikkien. Eli sillä esimerkillä pyritään sitten hyvällä esimerkillä näyttämään alaikäisille sitä toivottua toimintaa. No sitten jos vilkaistaan näitä tilastoja, meillä on tietoa siitä, että miten kontiolahtelaiset lapset ja nuoret näitä tupakka- ja nikotiinituotteita käyttää. Kouluterveyskysely, joka on 2023 keväällä viimeksi järjestetty, niin sieltä saadaan tietoja, ja sitten tämmöisen päihdetilannekyselyn kautta joka vuosi sitten Pohjois-Karjalassa järjestettiin.
Tämmöiset tupakkatuotteiden tai sähkösavukkeiden kokeilut yleistyvät toki iän myötä. Tässä on nyt kuvassa 4- ja 5-luokkalaisen osalta lukuja, 8- ja 9-luokkalaisten osalta lukuja sekä lukiolaisten osalta lukuja. Ja tuo vihreä pylväs on aina Kontiolahden pylväs ja sininen on sitten Pohjois-Karjalan koko maakunnan lukema. Ja vielä tuolla 4- ja 5-luokkalaisten parissa nämä kokeilut on maltillisia, mutta kuten huomaatte, niin parissa vuodessa ne on selvästi yleistyneet, eli noin kaksinkertaistuneet. Ja erityisesti nyt näyttää siltä, että nämä sähkösavukkeet on tähän syynä näihin kokeiluiden kasvamiseen. 8- ja 9-luokkalaisten ja lukiolaisten osalta Kontiolahden lukemat on hieman suuremmat kuin koko Pohjois-Karjalassa, eli tuommoinen 41-42% sitten tuolta vähän vanhemmista oppilaista niin on joskus kokeillut tupakkatuotetta tai sähkösavuketta. No sitten jos katsotaan tämmöistä päivittäistä säännöllistä käyttöä sähkösavukkeiden osalta, niin siellä Kontiolahdessa tämä näyttäytyy hieman yleisempänä kuin Pohjois-Karjalassa, eli kontiolahtelaisista 8- ja 9-luokkalaisista reilu 12% käyttää päivittäin sähkösavukkeita tämän kouluterveyskyselyn mukaan, ja lukiolaisista 6,7%. Ja sitten vielä katsoin tätä niin kuin, tyttöjen ja poikien osalta näitä tilastoja, ja täällä onkin sitten selkeä jo ero tyttöjen ja poikien välillä, eli näyttää siltä, että erityisesti yläkouluikäiset pojat käyttää näitä sähkösavukkeita päivittäin, eli siellä reilu 20% on näin vastannut. Tytöistä vastaava lukema silloin 1,5 vuotta sitten keväällä oli vajaa 5%, mutta toki tässä on nyt aikaa taas kulunut ja ihan tuoreita tietoja meillä ei ole, mutta käytännössä näyttää siltä, että nämä ilmiöt edelleen on siellä vahvana. No, nikotiinipussien käytöstä, niin tämä ei ole aivan, tai on siellä niin kuin keskiarvoltaan samoissa melkein kuin tuo sähkösavuke, eli siellä yhteensä tytöt ja pojat, niin noin vajaa 10% kontiolahtelaisista 8- ja 9-luokkalaista käyttää näitä nikotiinipusseja silloin tällöin tai päivittäin, ja lukiolaisista vajaa 4%. Ja tässä on nyt hyvä huomioida, että tämä oli tilanne 1,5 vuotta sitten, kun nämä nikotiinipussit eivät vielä ollut ihan näillä vapailla markkinoilla, eli niiden saatavuus tämän kyselyn jälkeen on huomattavasti sitten vapautunut, tai että niitä on ollut tuolla sitten vapaasti myynnissä. No, jotain hyvää kuitenkin on se, että päivittäinen tupakointi niin näyttäisi kuitenkin hieman vähentyneen muutamassa vuodessa, että semmoinen 5% 8- ja 9-luokkalaisista ja 4% lukiolaisista tupakoi päivittäin. Ja sitten vielä tähän loppuun muutama nosto tuosta päihdetilannekyselystä. Tämä toteutettiin vuosi sitten syksyllä ja kontiolahtelaisia vastaajia oli 261 henkilöä. Ja näistä henkilöistä niin 29% oli havainnut tupakka- ja nikotiinituotteiden välittämistä alaikäisille, eli nimenomaan täällä Kontiolahdella. Ja välittämistä oli havaittu muun muassa koulujen pihoilla, kauppojen läheisyydessä, netissä tai somessa ja linja-autoasemalla. 64% oli havainnut alaikäisten tupakka- ja nikotiinituotteiden käyttöä, eli se näkyy siellä ihan yleisillä paikoilla. Ja 60% mielestä alaikäisten tupakka- ja nikotiinituotteiden käyttöön tulisi kuitenkin puuttua nykyistä enemmän, eli toivotaan, että tälle asialle myös tehdään jotain, jos sitä havaitaan. Mutta siinäpä minun alustus ja Marjo voi tästä jatkaa. Niin, oikein hyvää iltaa minunkin puolesta. Turusen Marjo on minä ja Pohjois-Karjalan syöpäyhdistyksen sairaanhoitajana toimin. Ja katsotaan tuolta minun esitys jakoon. Kuittaako vaikka Elli, että näkyykö? Kyllä näkyy. No niin,
Eli päästään aloittamaan siitä. Eli joo, minä olen ollut syöpäyhdistyksellä töissä nyt 8 vuotta ja minun työnkuvaan on kuulunut oikeastaan koko ajan lasten ja nuorten terveyden edistäminen ja nimenomaan tämä nikotiinituotteisiin keskittyvä aihe on ollut minun sydäntä lähellä kyllä. Ja alakouluja tuolla Kontiolahella on kiertänyt aika paljon ja nimenomaan vitosluokkia, jonkun verran kutosluokkia. Ja siellä sitten terveydenhoitajien kanssa pidetty tunteja liittyen näihin nikotiinituotteisiin. Ja ehkä sillä mandaatilla nyt tänä iltana täällä. Eli pyrin tuomaan teille ehkä sellaista käytännön tietoa siitä, että mitä ne tuotteet on, mitä ne sisältää, mitä haittoja siellä on. Niin ehkä tältä pohjalta lähtisin viemään tätä minun ajatusta ikään kuin eteenpäin. Pääsette parempaan käsitykseen, mitä siellä nuorten maailmassa nyt liikkuu. Ja pyrin ottamaan huomioon sen, että siellä on alakouluikäisiä ja vähän vanhempien nuortenkin vanhempia, niin vähän yritän sitten katsoa vähän laajemmasta näkökulmasta. No mä ajattelin, että lähden suoraan asiaan, että mitä huoltajan on ehkä hyvä tietää. Niin vaikka Elinora tuossa omassa esityksessään sanoi, että mainonta on kiellettyä, niin sitähän kuitenkin mainostetaan näitä uusia nikotiinituotteita aika voimakkaasti, vahvasti, aggressiivisestikin ja nimenomaan tuolla somen puolella. Eli siellä on ihan palkattuja vaikuttajia, käytetään paljon sellaisia idoleita, ketä niin kuin on tuolla nuorten suosimia. On blokkaajia, jotka sitten niin kuin omalla toiminnallaan pyrkivät tuomaan sitä ikään kuin vähän mutkankin kautta esille, että he käyttää ja tuovat todella paljon sitä käyttöä esille. Netti on täynnä Vapen suhteen esimerkiksi temppuvideoita, haasteita, mitä nuoret sitten eri sovellusten kautta pääsee näkemään. Eli markkinointi on nuorten mielestä mukavaa, viihdyttävää, hyvän näköistä, kun siellä on omat idolit ja kauniit terveen näköiset ihmiset tuottamassa heille materiaalia. No ehkä se näissä uusissa tupakkatuotteissa on sitä viehätystä lisäävä, että niistä pyritään luomaan tämmöistä haitatonta mielikuvaa. Eli käytännössä juuri tämä, että siellä ei ole tupakkaa mukana, puhutaan puhtaasta nikotiinista, kaikenlaista makua, ulkonäköä korostetaan, tehdään markkinoinnissa personointia. Eli tämä kaikki tuo sen tuotteen paljon houkuttelevammaksi näille nuorille, jotka lähtee kokeilemaan. Sitten se, että mikä lapsen ja nuoren niihin kokeiluihin vaikuttaa, niin ihan puhtaasti sen oman idolin ihannointi. Siellä ihan nuoremmissa ikäluokissa halutaan olla samanlaisia kuin muut, ne menestyvät hyvännäköiset ihmiset. Ai tällaista näin harrastaa, haluan olla samanlainen, niin se ilmiöhän siellä korostuu. Mutta sitten tietysti tosi isossa roolissa nuorten elämässä on ne kaverit. Siellä voi olla niin, että kaverin kanssa on kiva ja helppo ja vähän turvallisempikin kokeilla uusia juttuja. Mutta sitten siellä voi olla selkeästi ihan tuommoinen ryhmäpaine, että kun muut kokeilee, niin pitäisi olla mukana, ettei jäisi sinne niin kuin pahnan pohjimmaiseksi. Mutta sitten siellä vaikuttaa myös uteliaisuus, osittain juuri tämä tietämättömyys, mitä ollaan kokeilemassa. Ja toisaalta sitten minä ajattelen, että kodin asenteilla päihteisiin liittyen sillä on iso vaikutus. Eli se, että mitä siellä isät ja äidit tai muut huoltajat sanoo lapsille, nuorille siitä, että salliiko he käyttöä tai ei, huolimatta siitä, että käyttääkö he itse, niin sillä asenteella on minun mielestä iso vaikutus. Jos mennään tarkemmin sitten ihan noihin tuotteisiin, niin tämä vape eli sähkösavuke, joka nyt näyttäytyy meilläkin sellaisena aika isona ongelmana, niin sehän on tosiaan hyvin erilaisia malleja ja muotoja voi olla laitteessa, mutta periaate kaikissa on sama. Eli sieltä löytyy suukappale, höyrystin, nesteelle oleva säiliö ja sitten tuo akku, joka kuumentaa sitten tuon laitteen sisältämän nesteen hengitettäväksi höyryksi. Ja monesti siellä tunnilla kysyn lapsilta, että no onko se sitten vesihöyryä, niin kyllä sieltä aina joku käsi nousee, että he kuvittelee, että se on vesihöyryä, jossa on jotakin makuaineita mukana. Mutta aina korjaan sen verran, että kyseessä on kuitenkin hirvittävän paljon erilaisia kemikaaleja sisältävä aerosoli. Eli ei ole mikään niin kuin tämmöinen vesihyörysotku kyseessä, kun puhutaan sähkösavukkeen nesteistä. No, laitteet voi olla sitten sellaisia, että ne on tämmöisiä esitäytettyjä ja niin sanottuja kertakäyttöisiä. Ja kertakäyttöisyys tarkoittaa näissä tuotteissa sit sitä, että siellä voi olla muutamasta 10, niin jopa moneen 1000 puffia. Eli puffi tarkoittaa tätä, että montako kertaa siitä pystyy sitä höyryä imasemaan ja saada sen höyryn ikään kuin ulos, niin näitä tavallaan puhalluksia. Eli ihan tämmöinen
niin sanottu kertakäyttöinen, niin tosiaan mulla on tuolla esimerkkikuvissakin sellainen, missä näkyy, että 10 000 puffia, niin se tarkoittaa nyt tämmöistä kertakäyttöistä. Mutta sitten on näitä tämmöisiä säiliöllisiä tuotteita, mitä voi sitten niin kuin täyttää myöhemmin itse lisää. Ja siellä sitten voi olla sitä sellaista erilaisten kemikaalien sekoittelua omien makujen mukaan. Nämä nesteet ei sisällä tosiaan sitä tupakkakasvia, eli tämän käytöstä ei synny palamisyhdisteitä, ja sitä monesti niin kuin verrataan tuolla myyntisivustoillakin, että tämä on haitattomampaa kuin tupakka, kun ei tule savua, että höyry on haitattomampaa. Se, mikä voi vanhemmille olla vaikeaa, niin on se, että nämä vapenesteet, kun niitä käytetään, niin niistä ei tule sitä merkitsevää tupakan hajua, mikä tarttuisi vaatteisiin. Eli tuoksut voi olla hyviä ja semmoisia makeita, ja niitä voi olla siellä kotonakin vaikea sit tunnistaa, jos nuori tai lapsi on käynyt kokeilemassa tai käyttää. No, niin kuin Elli sanoi, lakiasioista, niin nämä makuainenesteet, missä nikotiinia on, niin ne on meillä kiellettyjä. Ja tosiaan sitten se tekee sitä ongelmaa tuolla koulumaailmassakin aika paljon, että tällä hetkellä vielä ennen kuin tuo uusi tupakkalaki tulee voimaan, niin nämä tämmöiset nikotiinittomat makuainenesteet, niin niiden ikään kuin hallussapitokäyttö, niin se ei ole alaikäisellekään tällä hetkellä sitten kiellettyy. Et toivotaan, että saadaan tähän nopea muutos, niin pääsee sitten koulutkin näissä asioissa vähän helpommalla, kun heillä on oikeasti laki takana puuttua asiaan. No siinä aika paljon tekstiä, että mitä vape sisältää. Tämä on ollut vähän sellainen, että hankala on ollut tutkia, kun markkina on niin laaja, mutta jotakin me näistäkin jo tiedetään. Eli käytännössä juuri tämä, että ne voi olla nikotiinia sisältäviä tai nikotiinittomia, niin siinä on 2 eri repertuaaria heti. Mutta nikotiinineste valmistetaan ihan tyypillisesti sieltä tupakkakasvista uuttamalla, eli se nikotiini on siellä tupakkakasvissa oleva aine, ja sitähän sinne tarvitaan, jos nikotiinia meinataan saada sinne nesteeseen. Mutta sitten kalliimpaa synteettistä, eli laboratorioissa tuotettua nikotiinia käytetään jonkun verran myös. Toki halvempaa silloin, kun se tulee tuolta tupakkakasvista. No, näissä nesteissä sitten tämä nikotiinipitoisuus ei aina ole sen mukaista, mitä siellä myyntisivustoilla sanotaan. Eli jos nuori tilaa sieltä ulkomaan nettikaupasta nikotiinittoman tuotteen, niin Tullin testeissä kuitenkin on todettu, että siellä monesti sitä nikotiinia kuitenkin mukana on. Eli aina ei voi olla varmoja siitä, että mitä ne tuotteet sisältää ihan täysin, koska kun tilaillaan nettikaupoista, niin ne ei tule monestikaan sellaisen tuoteluettelon kanssa, niin kuin meillä täällä Suomessa on ehkä totuttu. Niissä nikotiininesteissä voi olla sitä nikotiinia aika isojakin määriä, ja nuorten kohdalla se tarkoittaa sitä, että jos siellä lähdetään nyt aika huolettomasti käyttämään oletettua nikotiinitonta tuotetta, ja siinä kuitenkin sitten tätä riippuvuutta aiheuttavaa nikotiinia on, niin nuorilla se ennustaa nopeasti syntyvää riippuvuutta. Suomessa myytävä laillinen nikotiinineste tällä hetkellä saa maksimissaan sisältää 20 milligrammaa millilitrassa nikotiinia. Me tiedetään myös, että olipa kyseessä minkälainen neste tahansa, niin siellä täytyy aina olla sellainen runko sille nesteelle, että se toimii niin kuin se toimii. Eli kasviglyseroli ja propyleeniglykooli on sellaisia kemikaaleja, joita siellä nesteessä yleensä aina on. Eli nämä liuottaa eri kemikaalit toisiinsa niin, että se ei sakkaa. Ja sitten myöskin mahdollistaa tuon höyrystymisen. Se, mikä tekee tämän tuotteen nuorillekin hyvin helpoksi käyttää, niin on tämä, että monesti sinne nesteisiin lisätään tällaisia nikotiinisuoloja, eli jotain happoa, bentsoehappoa, sitruunahappoa, jotakin sellaista, mikä sitten madaltaa sen nikotiininesteen pH-arvoa sillä tavalla, että se ärsyttää hengitysteitä vähemmän. Eli silloin joku tämmöinen 4-5-luokkalainenkin niin kokee, että no tämähän on vaan hauskaa, kun se ei tunnu siellä niin kuin hengitettynä pahalta, toisin kuin sitten tupakka. Joo. Sitten se, että mitä se vape sisältää, niin usein se nuoren kohdalla tarkoittaa sitä, että siellä on niitä makuaineita mukana, vaikka ne Suomessa onkin kiellettyjä. Eli käytännössä näitä tiivisteitä, mitä käytetään, niin ne voi olla monesti ihan elintarvikekäytössä hyväksyttyjä, leivontaan tarkoitettuja jotakin makuaineita niin, että saadaan korostettua makuja. Sinänsä niiden terveellisyydestä siinä, että kun ne kuumennetaan ja höyrystetään ja vedetään keuhkoon, niin aina ei voida tietää, mikä mikänenkin tiiviste sitten ihmiselle tekee. Meillä ei näitä pitkäaikaistuloksia ihan kaikista aineista vielä ole.
No se me tiedetään, että raskasmetalleja sieltä tulee niistä laitteista, eli haitallisia pienhiukkasia ja muita kemikaaleja. Osittain nämä on samoja kuin tupakan savussa, liikenteen ja teollisuuden päästöissä, mutta määrät selkeästi on pienempiä kuin vertaa esimerkiksi tupakkaan. Meillä on sellaisia laitteita nyt tullut tuolta ulkomailta, mitä on tutkittu, niin esimerkiksi nämä raskasmetallipitoisuudet niin voi johtua osittain myös siitä, että kun akku kuumentaa laitetta, niin sen laitteen metalliosista ikään kuin käytön aikana sitten liukeaa sinne höyryyn metallihiukkasia ja niitä sitten vedetään sinne keuhkoihin. Ja tämä ei tietysti sitten ihan hirmu terveellistä ihmiselle ole. Ongelmaa tuottaa aika paljon myös se, että ihmiset oikeasti sekoittaa näitä nesteitä itse, eli sinne pohjanesteisiin, mistä ikinä ne tilataan, niin lisätään vielä omien mieltymysten mukaisia makuja. Ja mä oon jotenkin siellä tunnillakin ehkä selittänyt tätä niin, että se tulee sellainen tilanne näistä omista sekoituksista niin kuin kemian tunnilla, että kun pistetään aine A ja aine B yhteen ja se kuumennetaan, niin siitä höyrystymisestä syntyykin aine C. Ja kun me hyvin hallitsemattomasti sekoitellaan niitä nesteitä, niin se aine C ei meillä aina ole tiedossa. Ja se näissä tuotteissa tulee ehkä semmoiseksi ongelmalliseksi myöskin niille tutkijoille, koska variaatioita on ihan valtavasti ja mikä kenenkin sitten vaikutus ihmisen terveyteen on, niin se on aika villiä peliä välillä sitten sillä kentällä. Tähän otin ehkä tällaisen kuvan, että miten vaikeaa siellä vanhemmalla voi olla tunnistaa esimerkiksi sitä, että käyttääkö tai kokeileeko mun nuoreni jotakin sähkösavuketuotetta. Kun mietitään sitä markkinointia, niin kyllähän näitä markkinoidaan myös tällä personoidilla aika paljon. Eli siellä on tytöille suunnattuja tuommoisia eyelinerin mallisia, on huulipunaversioita, nuoremmille ihan karkin näköistä, vähän terottimen näköistä, on käytetty eri pelihahmoja, on ihan värikynän näköisiä alleviivaustusseja. Eli sieltä jokainen kyllä itselleen sopivan, oman persoonansa sopivan tuotteen löytää. Eli jos tämän tyyppistä välineistöä alkaa kotona näkymään, niin kannattaa vähän kysästä, että mikäs tämä tämmöinen on. Mutta vaikea tunnistaa todella, ja nämä on ihan muutama esimerkki, että on ihan todella iso repertuaari erinäköisiä tuotteita markkinoilla. Sitten sähkösavukkeen haitoista. Eli pitkäaikaisnäyttöä meillä on vielä vähän, mutta kyllä meillä pikkuhiljaa alkaa olla jo tietoa siitä, että uskalletaan sanoa, että olipa neste mikä hyvänsä, niin aina sen käytöstä ja aina siitä kuumentamisesta, höyrystymisestä, niin siellä syntyy siinä prosessissa ihmisille vaarallisia kemikaaleja. Se, mikä sieltä ensimmäisenä ehkä haittana niin kuin tuntuu, se kevyin versio on esimerkiksi nuorella niin nielun ja suun alueen ärsytystä, pääkipua, yskää, pahoinvointia liittyen näihin nikotiinituotteisiin. No sitten jos miettii ihan tuota säännöllistä käyttöä, niin nikotiininesteiden käytöllä on aivan samoja pitkäaikaisvaikutuksia kuin tupakoinnilla. Eli nikotiini vaikuttaa meidän sydän- ja verisuoniterveyteen. Harvempi ehkä on ajatellut tätä insuliinin vaikutusta, eli nikotiini heikentää insuliinin vaikutusta meidän kehossa ja pitkäaikainen nikotiinin käyttö voi laukaista jossain vaiheessa elämää sitten ihan diabeteksen. Vakava riippuvuus tietysti on se, mitä me näiden nuorten kohdalla pyritään välttämään, jotta he ei sitten näitä pitkäaikaisvaikutuksia saisi. No jos sitten nuori käyttää nikotiinia ja jää siihen riippuvaiseksi, niin sehän voi näkyä siellä nuoren elämässä monellakin tavalla. Eli ihan ne vierotusoireet voi näyttäytyä levottomuutena, ärtysyytenä, voi tulla univaikeuksia, oppimisvaikeuksia, eli keskittymiskykyyn vaikuttaa. Nämä kognitiiviset vaikutukset on nikotiinilla kuitenkin aika isot. Nikotiini aiheuttaa nuoren kehittyviin aivoihin ihan pysyviä muutoksia, eli meidän keskushermostoaivot, kun ne kehittyy nuorella noin 25 ikävuoteen asti,
niin nikotiini istuu tämmöisiin reseptoreihin siellä meidän keskushermostosta, jotka vapauttaa dopamiinia, tämmöisiä mielihyvähormoneja. Ja näitä reseptoreita ikään kuin syntyy siellä tämmöiselle ihmiselle enemmän matkan varrella, joka nikotiinia käyttää. Ja se aiheuttaa sen, että tulee jossain vaiheessa se toleranssi sille nikotiinimäärälle, mitä nyt käytetään. Tarvii käyttää sitten jatkossa enemmän, että se sama mielihyvä tulisi siitä nikotiinin käytöstä. Eli mitä nuorempana aloittaa nikotiinin käytön, sitä tiukempaan koukkuun ikään kuin näihin tuotteisiin voi jäädä. No, sähkösavukkeen höyrystä sitten on tutkimuksissa löydetty ihan syöpää aiheuttavia aineita, eli olipa nikotiinineste tai nikotiiniton neste, niin esimerkiksi aldehydejä siinä kemiallisessa prosessissa, siinä höyrystymisessä muodostuu, ja ne on sitten tällaisia syöpävaarallisia aineita, samoin kuin raskasmetallit on syöpää ajatellen vaarallisia. No sitten nuo makuainenesteet, mitä ihan siellä ala-asteen maailmassa mielellään kokeillaan, niin näistä on todettu, että mitä makeampi neste, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä nesteet sisältää tämmöistä kemikaalia kuin diasetyyli. Ja pitkäaikaisessa altistuksessa sitten tämä diasetyyli on sellainen, että sieltä voi keuhkoihin saada tulehdustilan, joka voi johtaa sitten tällaisiin ihan vakaviin keuhkosairauksiin, kuten esimerkiksi keuhkoahtaumatautiin. Ajattelisin tässä kohtaa, että olipa neste mikä hyvänsä, niin hyvä on jotenkin hahmottaa ehkä se, että kumpikaan ei nikotiiniton tai nikotiinillinen niin ole toistaan haitattomampi ikään kuin. No sitten siirrytään ihan näihin nikotiinipusseihin, koska vapen rinnalla nämä on nyt nostanut kyllä suosiotaan juurikin sen vuoksi, että niitä on ollut nyt helpommin saatavilla esimerkiksi kun toi nuuska. Ja toki sitten ulkonäöllisesti ja muuten niin ovat ehkä houkuttelevampia varsinkin tyttöjen maailmassa. Eli nikotiinipussit on siis nuuskan tavoin käytettäviä, ei sisällä siis ollenkaan sitä tupakkakasvia ja tämä siis lisää todellakin sitä mielikuvaa haitattomuudesta. Mitä nikotiinipussit sitten sisältävät, niin siellä on se perusrunko jälleen kerran, eli siellä on nikotiinia jauheena, erilaisia täyteaineita, esimerkiksi männyn selluloosaa, luonnollisia aromeja, makeutusaineita, säilöntäaineita, suolaa ja vettä. Usein näissä tuotteissa, nyt kun enää lääkelaki ei niitä määrittele, niin näissä meillä käytettävissä on tällä hetkellä todella korkea tämä nikotiinipitoisuus. Toki siihen, että mikä määrä siitä nikotiinista on sitten käyttäjällä siellä verenkierrossa, niin siihen vaikuttaa sitten muutkin tekijät kuin se, että paljonko se pussi itsessään sisältää sitä nikotiinia. Eli se käyttötapa, kuinka usein sitä käytetään ja kuinka pitkään sitä pidetään kerralla siellä suussa. Eli kuinka paljon sitä nikotiinia ehtii sieltä suun limakalvon kautta imeytymään verenkiertoon. No sitten ihan tämä pH, eli jos mietitään emäksisyyttä, niin sillä on merkitystä nikotiinipussien suhteen. Eli se, että mitä emäksisempi tuote on, niin sitä enemmän nikotiinia imeytyy elimistöön. Ja tämä pH näissä nikotiinipusseissa niin on pyritty tekemään jopa nuuskaa suuremmaksi, eli emäksisemmäksi tämä tuote niin, että se tehokkaammin sieltä lähtee verenkiertoon siirtymään. Osa näistä makuaineista, mitä tuolla nikotiinipussien sisällä käytetään, niin myös niiden tarkoitus on suurentaa pH:ta ja vahvistaa sen vaikutusta. Eli kyllä nämä tuotteet on suoraan jo luotu sellaisiksi, että ne loisivat mahdollisimman nopeasti sen nikotiinikoukun ihmiselle. No sitten vielä tämä kosteusasia, eli mitä kosteammasta pussituotteesta on kysymys, sitä helpommin sieltä lähtee sitä nikotiinia erittymään ja imeytymään kehoon. Eli erilaisia tuotteita on olemassa ja sitten näillä on vaikutusta sille myös pelkän sen nikotiinimäärän lisäksi sille, että mitenkä paljon sitä nikotiinia sinne kehoon saa. Nyt on paljon tullut tuotteita niin, että ne on pitkulaisia litteitä ja nimenomaan repertuaari makumaailmassa on laajentunut ihan valtavasti tässä muutaman vuoden sisällä. Ja niin kuin sanoin, niin tämä houkuttelee nuoria naisia ja tyttöjä kokeilemaan. Eli jos aikaisemmin tilanne oli se, että naiset ei niinkään nuuskasta kiinnostuneet pahan hajun ja rumaan ulkonäön myötä, niin tällä hetkellä tilanne on se, että kyllä tyttöjä myös kiinnostaa ja nämä kokeilut sitten
on kyllä lisääntyneet. Toista sen verran, mitä tiedetään, niin kun nämä on ollut meillä aika vähän aikaa vielä markkinoilla nämä tuotteet, niin ihan hirveästi ehkä sellaista varsinaista tutkimusta, mitä olisi tehty nimenomaan nikotiinipusseihin liittyen, niin meillä on vielä vähän, mutta edelleen jotakin sentään tiedetään. Eli kun nämä on kovasti nikotiinipitoisia tuotteita, niin aivan samat nikotiiniin liittyvät haitat tulee nikotiinipussien käytöstä kuin esimerkiksi sieltä tupakoinnista. Eli tämä korkein nikotiinipitoisuus meillä tarkoittaa sitä, että jos meillä tällä hetkellä on kaupassa varmaan vahvimmat, mitä myydään, niin on noin 20 milligrammaa millilitrassa, mutta sitten siinä pussissa, niin nettikaupasta sitten saa ihan tuommoista, että siellä on yhdessä pienessä nikotiinipussissa niin 150 milligrammaa sitä nikotiinia, eli repertuaari on tosi laaja ja jotenkin tuntuu, että suomalaiset on vähän sellaista kansaa, että sitä vahvinta jotenkin halutaan kokeilla, ja nuorten maailmassahan tämä näyttäytyy kyllä juuri näin. Eli tässä nyt ihan hetki takaperin olin tämmöisessä tilaisuudessa, missä juttelin ammattiopiston poikien kanssa, niin kyllä siellä tuli niin kuin heti esille, että he tämän 150 milligrammasen tuotteen hyvinkin tunnistivat, ja yksi poika kertoi käyttökokemuksia sitten ihan, että kuinka hän oli saanut nikotiinimyrkytyksen oireet ja oli joutunut vessaan istumaan ja tuli ihan kunnon kylmänväreet, kun tuli niin huono olo, että hetken aikaa tätä vahvinta suussa pitäessään niin oli sitten oireet hyvinkin saanut. Ja jos miettii ihan sitä, mä en ehkä tänne kirjannut sitä, mutta ihan se, mikä on ihmiselle myrkyllinen määrä nikotiinia, niin sen voi niin kuin karkeasti ajatella näin, että kun puolitatte oman painonne, niin se semmoinen myrkyllisyyden raja niin kuin tulee vastaan. Eli jos meillä on vaikka tuommoinen 50-kiloinen kevyt yläkouluikäinen tyttö vaikka, joka pistää vahvan vaikka 50 milligrammaa sisältävän pussin huuleensa, niin mä sanoisin, että se 25 milligrammaa hänelle se ihan todella myrkyllinen määrä, jos se kaikki sinne kehoon imeytyy, niin luultavasti nikotiinimyrkytyksen oireet tällaisesta tuotteesta hänelle aika helposti sitten tulee. Eli kun he ovat niin alttiita kokeilemaan ja testaamaan ja vielä vähän sitä haastetta sinne lisäämään, että kuka pystyy pitämään vaikka pisimpään, niin sitten näitä tilanteita voi olla, että niin kuin olen kirjannut tänne, että nuoren elämässä kokeiluihin liittyy tämä nikotiinimyrkytyksen riski, niin siinä mielessä, että ollaan vähän enemmän tietoisia siitä, että minkälaisia tuotteita meillä on täällä markkinoilla tällä hetkellä, niin se on hyvä tietää. Sitten jos miettii se, että jos ei puhuta enää niistä sydän- ja verisuoniasioista, niin yksi mikä liittyy näihin pussituotteisiin niin on suun terveyden, niin kuin se, että mitä nämä pussituotteet tekee suun terveydelle. Eli käytännössä se, että se pussi on siellä pitkiäkin aikoja kontaktissa suun limakalvoihin, niin toki kun nikotiinilla on aina verisuonia supistava vaikutus, niin myös ne meidän suun limakalvot silloin voivat huonosti, jos siellä jatkuvasti joku nikotiinituote on vaikuttamassa. Eli sitten limakalvojen ja ikenien kunnolle. Sinne tulee vaurioita, jotka sitten saattavat johtaa myös ikenien vetäytymiseen. Ja silloin hammaskaulat paljastuu ja sinne herkästi sitten reikää lähtee tulemaan. Nämä tämmöiset limakalvovauriot, mitkä on pinnallisia, jos nuori vaikka lopettaa käytön, niin nämä paranee. Mutta esimerkiksi sitten, jos tällainen hammaskaulan paljastuminen, eli se ien on jo vetäytynyt, niin niitä ei pysty, ne ei enää parane ikään kuin, ja niille ei pysty oikein mitään tekemään. Näistä makuaineista, mitä näissä pussituotteissa on, niin vaikuttaa myös sinne limakalvoseutuun. Eli ihan solutasolla lisäävät tulehdusta, eli huonontavat hyvinkin sen suun yleisterveyttä. Ja ien tulehdukset, reikiintymiset, nämä on hyvin tavallisia säännöllisesti pussituotteita käyttävillä ihmisillä. Terveys kuitenkin on meidän yleisterveyteen niin suuressa kytköksessä, että toivoisi, että ei sitten näillä tuotteilla sitä suuta pilattaisi. Mä kävin ihan suomalaisilla myyntisivustoilla katsomassa vähän, että mitä kaikkea siellä on myynnissä. Ja jotenkin mä ehkä ajattelen, että no onko se 150 milligrammanen niin helposti saatavilla meillä. Ja kyllä se on. Eli tuohon laitoin muutaman esimerkin, että minkä näköisiä purkkeja noita
pussituotteisiin liittyen löytyy. Ja kyllä sieltä löytyy makukategoriaa aivan valtavasti, eli kaikille jälleen kerran se oma suosikki. On salmiakit, mansikat, ne nallekarkit. Ja sitten on tämä vielä, että kun sitä haitattomuutta pyritään ja vähän semmoista niin kuin jopa terveellisyyttä tuomaan näihin, niin näitä tuotteita on vitamiineilla. Osaan tuotteista esimerkiksi B-vitamiinia lisätty, on piristeitä lisätty, on erilaisia yrttipohjaisia tuotteita, kaikenlaista niin, että se tuntuu siltä, että no eihän tämä nyt ihan niin haitatonta olekaan. Naisia ajatellen on lähdetty lanseeraamaan myös tämmöistä luksusmerkkiä, eli siellä on näille nikotiinipurkeille jo olemassa pieniä glitterirasioita ja muuta, että sen saa nätisti piiloon sit vaikka juhlien ajaksi, niin on todella monipuolinen kategoria kaikenlaista. Iceberg on tämä 150 milligrammanen ja se mikä minusta on niin kuin hälyttävää, niin se, että jos lapset on kiinnostuneita nallekarkeista, niin nallekarkkipurki aukaisemalla löytyy tuotteet, jossa yhdessä pussissa on liki 50 milligrammaa nikotiinia. Eli aika hälyttävä tilanne siinä mielessä, että ihan lapsia ajatellen tämmöistä tuolla ihan myydään ja markkinoidaan. Marjo, pikkusen joudun sinua nyt kiirehtimään, että jää myös Jarkolle puheenvuoroaikaa. Kyllä, tässä on tulossa ihan viimeisiin. Eli mitä vanhempana ja huoltajana voisi tehdä sitten, niin mä sanoisin, että ehkä sellainen vastakkainasettelu varsinkin yläkouluikäisten kanssa niin on turhaa. Eli mä ajattelisin, että vanhempana olisi hyvä kertoa se, mitä osaa, keskustella ja kysyä, olla kiinnostunut sen nuoren elämästä. Vähän tsekata varsinkin nuorempien kanssa, millä somealustoilla he liikkuu, koska se somemaailma on sellainen, että sieltä he näkee, siellä on myyntikanavia, siellä on muuta tällaista. Ja se asenne, mitä alussa jo sanoin, niin asenne on tärkein. Eli vaikka siellä perhepiirissä joku käyttäisikin nikotiinituotteita, niin se, että kieltää sitä nuorta käyttämästä, ei anna sille lupaa, ei luovuta tuotteita, niin sillä asenteella on hyvä mennä nuoren kanssa eteenpäin. Jos ei löydy riittävästi rahkeita itseltä siihen, että jos nuori vaikka käyttää ja hän haluaisi lopettaa, niin jos ei osata edetä siellä perheessä itse, niin muistakaa aina, että koulun terveydenhoitajat on kuitenkin käytettävissä. Pistin muutaman linkin tuohon, eli siellä on ihan olemassa hyviä nettisivustoja, mistä pääsee kysymään ja katsomaan. Eli THL:n sivuilta löytyy usein kysytyt kysymykset ja vastaukset. On Fressis-edun sivustoa, missä on suoraan vanhemmille luotua tietoa. Ja sitten on tuommoinen Fressiksen testit-sivu, niin jos tulee kinaa nuoren kanssa, niin sanokaa niille, että mennäänpä tekemään muutaman testin, niin katsotaan, osataanko me näitä asioita tai murtuuko joku nikotiinimyytti. Eli sieltä netin maailmasta löytyy paljon asioita. Me ollaan kysytty myös nuorilta itseltään, mitä mieltä he on asioista, niin tässä on ehkä sellaisia, mitä nuoret itse on tuottaneet. Eli mitkä on hyviä syitä välttää tupakkatuotteiden käyttöä, miten voisi kieltäytyä ja miten tukea kaveria lopettamaan tupakkatuotteiden tai nikotiinituotteiden käytön. Ja oikeastaan se, minkä haluan tässä tuoda esille, niin on se, että kun tässä sydämessä lukee tuolla, että asiasta kannattaa puhua luotettavalle aikuiselle. Ja kun on kysytty, että kuka se luotettava aikuinen on, niin uskokaa tai älkää, tämmöiset yläkouluikäiset nuoretkin, niin kaikista mieluiten juttelee näistä asioista ihan oman äitin kanssa. Ja vanhemmat, huoltajat, muutkin, mutta äiti. Eli ottakaa puheeksi lapsenne, nuorenne kanssa nämä asiat, niin silloin ollaan jo aika hyvillä vesillä. Siinä vielä nuo lähteet. Hyvä. Minä pyrin olemaan nyt hiljaa, että Jarkolle jää aikaa. Kiitoksia omasta puolesta. No niin, ilmeisesti ääni kuuluu, tai ainakin soundcheckissa näin onnistui tapahtumaan. Oikein hyvää iltaa, arvokkaat huoltajat ja muut linjoilla olijat. Tuossa jo tulikin sanottu, mutta Riikosen Jarkko on minun nimi. Ja minulla on sitten tässä nyt jokunen hetki aikaa jutella teille sitten näistä, että mitä sitten, jos näitä tuotteita on hallussa tai sitten nuori näitä myy. Tässä on jo edeltävissä puheenvuoroissa tullut hyvin esille se, että meillä on varsin monta lakia, jotka säätelee näitä tupakkaa ja tupakkaan liittyvien tuotteiden käyttöä. Helpompana on tietysti sanoa, että on tuo tupakkalaki, joka on se päällimmäinen laki.
mutta sitten on kaiken näköistä lääkelakia ja muutakin. Ja tämä on vähän semmoinen hankalasti selkoa saatava asia, jos ei siihen varsinaisesti perehdy. Jos me puhuttaisiin näistä perinteisistä tupakkatuotteista, tupakasta, nuuskasta tai sitten vaikka nikotiininesteistä, niin nehän on meillä laissa, nimenomaan tupakkalaissa aika selkeästikin määritelty ja niissä on olemassa selkeät ikärajat. Eli tupakkalain 53 pykälän mukaisesti alle 18-vuotiaalle henkilölle ei saa myydä eikä muutoinkaan luovuttaa mitään niin kuin tupakkatuotteita tai nikotiininesteitä. Edelleen samasta lakia, jos luetaan, niin tupakkalain 118 pykälän mukaisesti alle 18-vuotias ei saa pitää hallussaan tupakkatuotteita tai nikotiininesteitä. Ja mitä niistä sitten seuraa, jos nuori jäisi tämmöisestä kiinni? Esimerkiksi nyt tuolla peruskoulussa tai lukiossa ne oppilaat, ketkä on yli 15-vuotiaita, eli käytännössä katsoen 9-luokka, ja sitten lukiolaiset tai ammattioppilaitoksen opiskelijat, niin siellähän sitten laissa määritetään laissa tupakoinnin vähentämiseksi se, että päiväkotien, koulujen ja oppilaitosten alueella tupakkatuotteiden käyttäminen on kielletty. Ja niin kuin tuossa aiemmin tuli puheeksi, niin siinähän ei ole mitään ikärajaa, vaan se on tähän alueeseen sidottu asia. Ja tämän lain perusteella vaikkapa nyt siellä Lehmon yhtenäisperuskoulun 9-luokkalainen, jos jää joitain kertoja tupakkatuotteen käytöstä kiinni, koulu on antanut siitä jo omat sanktiot, on puhutettu, on annettu jälki-istuntoa, niin jos ne ei auta ne koulun toimenpiteet, niin kouluhan voi ilmoittaa asiasta sitten poliisille ja poliisi sitten tekee asiassa oman tutkinnan ja mikäli ilmenee, että näinhän on tapahtunut, että nuori on siellä koulualueella tupakoinut tai muuten pitänyt hallussansa sitä tupakkatuotetta, niin sitten poliisi voi tästä tupakan myyntirikoksesta sitten, eli jos sillä tapahtuu myyntiä, niin siinä on niinkin tiukka sanktio, että siitä voi tulla sakkoa tai sitten jopa puoli vuotta, eli 6 kuukautta vankeutta. Ja sitten pelkästään jo siitä tupakoinnista koulualueella, niin voidaan sitten määrittää sakkoa, ja se sakko vähän riippuu sen kyseisen oppilaan tuloista, mutta se on noin 100 euroa on se sakon niin kuin loppusumma. Eli periaatteessa nämä tämmöiset niin kuin tupakkatuotteet ja sitten se nikotiininestettä sisältävä vape, eli sähkösavuke, niin nämä on aika helpostikin määriteltävissä, että mitenkä se laillisuus menee ja minkälaista sanktiota siitä sitten huonommillaan voi tulla. No edelleen aikaisemmissa esityksissä on hyvin tullut esille se, että meillä on nykyään mahdoton määrä kaikennäköisiä muitakin tuotteita. Myyjät keksii sitä mukaan uusia tuotteita, kun laki juoksee perässä. Ja nyt tällä hetkellä ehkä eniten niin kuin haastetta tuottaa sitten juurikin nämä tämmöiset nikotiinipussit, jossa ei ole sitä tupakkaa sisällä, koska silloin se ei ole tämänhetkisen lain tulkinnan mukaan tupakkatuote. Aikaisemmin tuossa tuo Fimea, eli lääkevirasto, oli määrittänyt yli 4 milligrammaa pussissa sisältävät nikotiinipussit niin kuin lääketuotteiksi, ja niitä ei sitten saanut myydä muuta kuin lääkeluvalla. Mutta nyt sitten saattoi käydä sillä tavalla, että Suomen niin kuin hallitus ei ehkä ollut ihan tietoinen siitä, että Fimea muutti tätä omaa tulkintaansa laista noin vuosi sitten, ja nämä sitten tulikin aika lailla vapaaseen myyntiin nämä nikotiinipussit Suomessa. Ja tällä hetkellä nykyisen lainsäädännön mukaan tupakkalaki tai mikään muukaan laki ei millään tavalla rajoita iän puitteissa tätä nikotiinipussien hallussapitoa. Eli periaatteessa jo siellä alakoulun puolella oppilailla voisi olla lähtökohtaisesti laillisesti näitä nikotiinipusseja hallussa. Ja jos ihan luetaan lakia niin kuin läpät silmillä, niin siihen on esimerkiksi koulun varsin vaikea puuttua, koska siihen ei tällä hetkellä ole laissa mitään perustetta. Toki jos lähdettäisiin sitten
oikein silleen, mitenkä mä sanoisin, hakemalla hakemaan, niin sittenhän löytyy muun muassa sellainen kuin toisen vahingoittamiseen soveltuvan esineen hallussapito, niin jos joku lääketieteen ihminen saisi valita, niin eiköhän tämä varmaan ole vahingoittamiseen soveltuva asia tämmöinenkin, mutta niin, nyt niin kuin lakia luetaan, niin tällä hetkellä sitä ei ole kielletty. Kuitenkin, niin kuin edelleen on tullut tässä aiemmin puheeksi, niin tupakkalaki on tällä hetkellä työn alla. Se on nyt käynyt eduskunnassa jo ensimmäisen kierroksen, ja se ensimmäisen kierroksen jälkeen se on nyt sitten jatkokäsittelyssä. Ja siinä uudessa laissa, mitä nyt sitten ajetaan sisälle, niin siellä sitten määritettäisiin sillä tavalla, että nämä tämmöiset nikotiinituotteet, nikotiinipussit ja muut vastaavat, jotka eivät sisällä tupakkakasvia, jotka muistuttavat käyttötarkoitukseltaan irtonuuskaa, purutupakkaa tai nenänuuskaa, niin kaikki tämmöiset nyt sitten luettaisiin mukaan tähän tupakan vastike nimikkeellä tähän uuteen lakiin. Ja jos tämä laki tulee voimaan, niin sen jälkeen sitten kaikki nämä tämmöiset nikotiinipussit ja muut tupakan vastikkeet, niin niitä koskisi nämä samat myynti- ja hallussapitorajoitteet, mitä äsken luin tuosta tupakasta. Tarkoittaa siis sitä, että alle 18-vuotias ei saisi pitää hallussa, alle 18-vuotiaalle ei saisi myydä eikä luovuttaa. Sitten se rajoittaisi tekisi myöskin sen, että näitä tuotteita ei saisi enää alle 18-vuotias tilata, eikä niitä saisi myöskään alle 18-vuotias maahan tuoda, jolloin näiden hallussapito muuttuisi aika lailla niin kuin kokonaan kielletyksi. Edelleen tässä uudessa lakiesityksessä niin milligrammaa per pussi nikotiinia on tarkoitus laskea siitä nykyisestä 20 milligrammasta per pussi, tai sitten siinä nikotiininesteessä niin se 20 milligrammaa per millilitra, niin se tiputettaisiin nyt 16,6. Ja niin kuin äsken sanoin, niin nykyään se on se 20 milligrammaa per pussi, eli nuo mitä edellisessä esityksessä näitte niitä, että oli lähes 50 ja 150 milligrammaa per pussi, niin semmoisia ei kyllä Suomessa laillisesti saa myydä, että siinä on nyt sitten, jos se myyjä on Suomessa, niin hän rikkoo ymmärrykseni mukaan Suomen lakia, tai jos ne on ulkomailta, niin niiden maahantuonti on kyllä Suomeen kielletty. Tällä hetkellähän tosiaan niin sähkösavukkeita tai nikotiininesteitä ei Suomeen saa niin kuin omatoimisesti maahan tuoda, eli niitä ei voi tilata laillisesti mistään ulkomailta, ja se on niin kuin tullin hommia sitten pitää siitä huolta. Toivon vahvasti, että tämä uusi tupakkalaki menisi läpi, ja toivon, että se tulisi voimaan mahdollisesti nyt jo vuodenvaihteessa. Se on nyt vielä vähän auki, että milloin se tulee, jos on tullakseen. Mutta siihen asti pitää nyt elää sitten tämän lain voimalla, mikä on. Ja miten tästä sitten niin kun te huoltajat pääsisitte parhaiten eteenpäin, niin kuten tuossa aiemmassa esityksessä sanottiin, niin varmastikin kaikista tärkeintä on se nuoren kanssa keskustelu, yhteyden ylläpitäminen. Ja itse ehkä lähtisin kysymään siltä nuorelta, mikäli teillä herää se keskustelu hänen kanssa tästä nikotiinituotteiden käytöstä, että miksi hän haluaa niitä käyttää. Ja toivon, että haastatte sitä omaa nuortanne tai ketä tahansa nuorta, kenen kanssa keskustelette aiheesta, että onko se syy, jonka hän kertoo, niin onko se hänen mielestään järkevä ja hyvä syy. Ottaen huomioon, että nuoret tietää kyllä näitä riskejä, mitä näihin liittyy, niin haastakaa siitä huolimatta sitä, että kertaatte sitä vaihtoehtoista totuutta, joka tänäänkin on tässä tullut esille. Ja olkaa kiinnostuneita sen oman nuoren asiasta. Niin kauan kuin se nuori kokee, että teitä kiinnostaa hänen asiansa, niin kauan te olette ihan vahvoilla siinä keskustelussa. Se sinun nuoresi on tärkeä loppuun asti, vaikka hän johonkin hömppäilyyn joskus sitten sortuisikin, niin mitä nopeammin siitä nikotiinituotteesta pääsisi eroon, niin sitä vähemmillä vaurioilla se nuori ja hänen kroppansa siitä sitten selviää.
Mutta nyt jos ymmärsin oikein, niin Aulin oli tarkoitus, että ennen 6 vielä kerkeisi vähän kyselemäänkin, niin tässä kohdassa kiitän kaikkia huoltajia, kun olette paikalle vaivautuneet, tai siis linjan päähän, ja sammutan tämän oman mikkin nyt vähäksi aikaa ja mielellään vastaan kysymyksiin, mikäli semmoisia on tulossa. Hyvä. Kiitos paljon Ellinoralle, Marjolle ja Jarkolle puheenvuoroista ja minä ainakin viisastuin kovasti tässä matkan varrella. Nyt voitaisiin kokeilla ihan sellaista, että lähtisikö mikki auki, jos joku haluaisi mikin kautta kysyä jotakin, tai sitten voi laitella tuohon chattiin kysymyksiä, jos on jotain sellaista, mihin osattaisi tässä vielä vastata. Voisin tässä ehkä samalla vielä, kun tuossa useamman kerran sivuttiin sitä koulun tilannetta ja että miten koulussa toimimme, niin me toimitaan niin kuin tällä hetkellä nyt sit ihan koulun järjestyssääntöjen se on meidän selkäranka tai mikä se nyt on, tuki sille, että pystytään siihen vapen käyttöön koulussa puuttumaan ja ei tietenkään sallita. Ja sitten jos tavataan, niin joko niin, että saadaan siis nuori kiinni siitä, että hän on vapettanut, niin siitä on aina seuraamuksensa ja ollaan kotiyhteydessä. Jos nähdään vape, niin takavarikoidaan se, tehdään siitä kirjaukset ja ilmoitetaan sitten huoltajalle, että se on mahdollista koululta täysikäisen käydä hakemassa, vaikka sitä ei nyt ihan suoraan laki niin määrääkään, mutta näin ollaan nyt toimittu ja on ajateltu, että se on kaikkien parhaaksi kuitenkin näin toimia. Mutta kävikö tässä nyt niin, että esitykset Ellinora sieltä nostelee kättään, niin kerropa. Joo, kiitos. Jos tässä on pari minuuttia aikaa, niin voisin tästä imppausasiasta oli vähän toivetta, että jos siitä pari sanasta voisi sanoa, niin otanko tähän loppuun? Ota ihmeessä, joo. Joo, näytän tuolta yhden dian vielä. Joo, ei toki ihan suoraan päivän otsikkoon liity, mutta kuitenkin näihin päihdeilmiöihin, joita aina ilmaantuu aika ajoin ja esimerkiksi nyt imppaus on tällainen ilmiö, jota 2000-luvulla on aina aika ajoin ilmennyt ja erityisesti nuorilla sitten ehkä tämmöisiä kokeiluja silloin tällöin saattaa syntyä. Ja viime aikoina ei ainakaan meillä tuolla niin kuin mielenterveys- ja päihdepalveluiden puolella päihdelääkäri sanoo, että ei ole ainakaan siellä niin kuin sairaalan puolella näkynyt tämä, mutta toki ei kerro siitä, etteikö tätäkin ilmiötä jossain määrin olisi. Eli silloin ei luultavasti nyt semmoisia vakavia tapauksia ole vielä päässyt syntymään meillä, mutta esimerkiksi tuolta Kuopion suunnalta vasta vähän aikaa sitten oli ihan nuori poika kuollut imppauksen yhteydessä. Mutta mitä tällä imppauksella tarkoitetaan, niin haihtuvien aineiden haistelua ja hengittämistä päihtymistarkoituksessa. Ja esimerkkejä tämmöistä impattavista aineista voi olla liimat, lakat, ilokaasu, butaani, jota muun muassa deodoranteissa käytetään, sekä bensiinituotteet. Ja ehkä nyt tässä viime vuosina on ainakin tätä deodoranttien sekä ilokaasun imppaamiseen liittyviä uutisotsikoita näkyy nyt tuolla medioissa. Nämä käyttötavat usein on sellaisia, että joko niitä tuotteita hengitetään suoraan näiden alkuperäispakkauksista tai sitten esimerkiksi muovipussin kautta. Ja ne vaikutukset sitten tällä imppaamisella, niin ne on aivoihin samankaltaiset kuin alkoholilla tai joillakin huumausaineilla. Ja sitä kautta ne vaarat toki myöskin ovat samankaltaiset. Eli se lamaa keskushermostoa, voi aiheuttaa hapen puutostilan aivoissa ja sitten toki ihan tämmöistä limakalvoärsytystä, hengitysteiden ärsytystä aiheuttaa, usein pahoinvointia, yskää, hengenahdistusta, väsymystä, päänsärkyä ja voi sitten aiheuttaa myös ihan sekavuutta, aistiharhoja ja muistikatkoksia. Ja
nyt ainakin viime kuukausina on tästä ilokaasun imppaamisesta joitakin otsikoita näkynyt, että tämmöisiä ilokaasupatruunojahan muun muassa niitä leivontaan käytetään ja näitä myös sitten päihtymistarkoituksessa on hommattu. Eli kannattaa pitää silmät ja korvat auki, että mitä siellä puhutaan lasten ja nuorten parissa ja minkälaisia puteleita ja purkkeja sieltä ehkä mahdollisesti löytyy, niin tämmöisenä pienenä muistutuksena tähän loppuun vielä tästä asiasta. Mutta eipäs minulla muuta. Kiitos Elli-Noora vielä tästäkin tietoiskusta. Nyt näyttää, että kysymyksiä ei tuohon palstalle ilmesty. Laitoit Elli-Noora tuohon noita linkkejä, jotka olikin siinä Marion esityksessä. Niin siitä voi niitä klikkailla vielä auki, jos kiinnostaa käydä enemmän tutkimassa. Ja muutoin kiitos kaikille teille, jotka meille kerroitte tietoa ja infoa. Eli Elli-Nooralle, Marjolle ja Jarkolle vielä. Ja kiitos teille vanhemmille huoltajille, että olitte linjoilla ja toivottavasti tästä illasta jäi matkaa sitten semmoista tietoa, että tuntuu, että olen nyt vähän paremmin ajan tasalla siitä, että mitä nuorten maailmassa voi olla meneillään. Kiitos teille osallistujille oikein paljon ja mukavaa illanjatkoa. Hei hei! No niin, Aulillekin hyvää syyslomaa sitten. Hei, kiitos. Ja Jarkko, laita sulle vielä postia tulemaan, niin mielenkiinnolla odotan, mitä siihen sitten vastaat. Ja Elli-Noora, me taitaan nähdä seuraavan kerran, enpä edes muista milloin, missä kokouksessa. Ja Marjo, kiitos paljon. Oliko niin, että siellä Lehmossa kävit jo tänä syksynä? On tulossa. Oot tulossa, eikö se oli niin? Joo. Kyllä. Joo. Marraskuulle muistaakseni meni jo, mutta tulossa olen. Just. Hei, kiitos. Oli kuitenkin siis 20 vanhempaa linjoilla, niin, ja toivotaan sitten, että tallenne tavoittaa myös muutaman, niin ei se hukkaan mene. No kyllä, aina hyvä, kun saa tietoa menemään eteenpäin. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Ja tuo on hyvä, kun se on siellä YouTubessa nyt, niin pääsee muutkin sieltä sitten vilkaisemaan. Niin oikein hyvä. Noniin. Kiitoksia järjestelyistä. Kiitos Auli. Hyvä, kiitti. Moi moi. Hyvä. Moi moi. Hei vaan. Moi moi.